NordActive Plus on huippusuosittu yhdistelmävaunu, mikä sisältää vaunujen rungon, vaunukopan, ratasistuimen, hoitolaukun sekä jalkaveitteen tuolle ratasistuimelle. Tämä kokonaisuus toimii loistavasti Suomen eri maastoissa ja keliolosuhteissa. Täällä on tosi isot renkaat, noin 12-tuumaiset takarenkaat ja 10-tuumaiset eturenkaat. Lisäksi täällä on jousitus, mikä on tosi pehmeä ja se on vielä säädettävissä. Myös työntöaisa säätyy portaittain, tämä on nappisäätöinen ja tänne on integroitu myöskin hoitolaukku työntöaisaa. Näppärä hoitolaukku on helppo irrottaa pikalukituksin. Tilava vaunukoppa palvelee 9 kiloon saakka. Lisäksi päätyosaa pystyy nostamaan portaittain ylöspäin, eli jeesaa esim. Flunssan aikana ja toisaalta isompi lapsi näkee paremmin pihalle. Seisontajarrua on helppo käyttää polkaisemalla se auki tai kiinni ja tätä on helppo käyttää myöskin sandaalit jalassa. Tavarakori on uudistunut ja täällä on käytössä nykyään magneetit ja tämä aukeaa niin kivasti, että sinne saa helposti tavarat sisälle. Jousitushan täällä on 2 portaassa, sekä taka-akselissa että täällä rungon sivulla, ja tämän pystyy säätämään 2 eri tasoon. Eturenkaat on kätevä lukita helposti pyöräyttämällä. Eturenkaat lähtee myöskin pikana irti. Vaunukopan kantokahva on integroitu tänne kuomuun. Kuomusta löytyy myöskin vetoketjulla avattava jatkokappale, ja täällä on avattavissa oleva tuuletusaukko, minkä pystyy myöskin pitää suljettuna. Hurjan pitkä kuomu. Vaunukoppa lähtee helposti irti tuosta rungosta. Ja tähän runkoon saadaan kiinni aikas monenlaisia turvakaukaloita. Eli napataan lisävarusteina myytävät adapterit vaan. Ja se on siinä. Runko itsessään menee tosi pieneen pakettiin. Ja se on helppo kasata jopa näiden adaptereiden kanssa. Eli niitä ei tarvitse lähteä erikseen irrottelemaan. Tämä lukittuu automaattisesti lukitussalpaan, niin tämä on helppo heittää takakonttiin. Ratasistuimen voi ottaa käyttöön siinä 1,5 vuoden tienoilla, kun lapsi oppii istumaan. Täällä pystyy säätämään selkänoja ihan täysin makaavaa asentoon ja kuomusta löytyy myöskin vetoketjulla avattavissa oleva lisäkappale ja täältä löytyy myöskin tuuletusaukko lämpimimmille keleille. Selkänojan lisäksi täältä säätyy myöskin jalkatuki ja tämän peruskulmasäädön lisäksi täältä löytyy myöskin pituussäätö, mikä on melko uniikki juttu. Ratasistuimen voi kääntää kumpaan suuntaan tahansa ja se mikä tässä on kiva, niin tämän koko kokonaisuuden pystyy myöskin kasaamaan niin, että toi ratasistuin on tässä rungossa kiinni. Ja se mikä on huippua, niin ratasistuihan voi olla tässä rungossa kummin päin tahansa, kun runkoa kasataan. Ja renkaat lähtee pikana muuten irti. Ratasistuimessa on käyttöaikaa 36 kuukauteen saakka ja 15 kiloa asti. 5-vöihin on tullut uusi magneettikiinnitys. Nordin vaunia löytyy useissa ihanissa väreissä. Vauvan nettisivuilta löydät nämä paketit sekä yhdistelmävaununa että starttipaketteina, missä on kaukaloja valmiiksi matkassa.